Okei, me ollaan tässä ja... Mitä vit... Mihin me spavnattiin? Tää on joku puolikas puu! Minä olin tuossa päällä! Miten tää on mahdollista? Okei, no ainakin saadaan tästä puuta heti saman tien. Haluutsä turpaas? Älä juokse karkuus, vaan ota turpaas nyt. Noin, loistavaa. Sinäkin jotain osaa. Hakataan kyljyksellä toista sikaa, Tässä on jotain ironista. Jaha, täällä tulee yö. Hänellä on miekka! Idiootit! Meilläkin on! Eiku hetkonen, toi on lapio! Ai sitten. Pidä lapios, en ois... Löitkö sä mua sillä? Rumaa käytöstä tommonen.